lähdemme sitten katsomaan, mitä meidän virkamiehemme ovat meille tänä iltana tarjoamassa keskustelun pohjaksi. Ja Pentti Halonen, ole hyvä, aloita tämän. Eli hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa keskustelemaan tänä iltana lukiosta. Isompi kokonaisuus on tulossa sitten tuossa syksymällä, kun puhutaan kokonaisuudessaan sivistystoimen palveluverkosta. Tuossa minulta pyydettiin pohjustusta siihen, miksi Hyvinkäällä uusi lukio, miksi yksi lukio. Ja jos nyt ajatellaan Hyvinkään koulutustilannetta ja tämän hetken meidän rakennusten kuntoa, perusopetuksen ja varhaiskasvatuksen palveluverkkoa, nyt on viimeinen hetki päästä jostakin liikkeelle. Taloudellisesti tilanne ei varmasti ole se helpoin ajankohta, missä lähdetään tätä asiaa viemään eteenpäin, mutta ellei nyt pystytä tekemään päätöksiä ja viedä asiaa joustavasti, järkevästi ja mahdollisimman tehokkaasti taloudenkin puolesta eteenpäin, olemme siinä tilanteessa, että joudumme tekemään erittäin isoja korjauksia ja mahdollisesti myöskin monenlaisia vaikeuksia ennättää aiheutua ennen kuin päästään tähän korjauspuoleenkaan. Voi olla, että ongelmien kautta sitten jotain uutta saamme aikaiseksi. Palveluverkosta on puhuttu 7 vuotta, 8 vuosi taitaa olla, kun olen tässä sivistystoimen johtajan hommissa. Olen lähtöisin lukiosta ja en ole lukioihminen erityisesti. Minulle tämä koko koulukenttä, koko sivistys on omasta ja meidän virkamieskunnan puolesta juuri se, miksi yritämme tätä asiaa viedä mahdollisimman hyvällä otteella eteenpäin. Ja meillä on mainiot lukiot tällä hetkellä. Ne on nykyaikaan, nykyteknologiaan, nykyiseen opetusmenetelmiin täysin vanhentuneita. Ne on myöskin heikossa kunnossa. Ja meidän muutamia muitakin kuin Hyvinkään yhteiskunnan lukio, jonka voi tässä sanoa, joka on varmaan se kriittisin meidän oppilaitoksista, kouluista. Siihen rinnalla kulkee sitten tämän ratkaisun myötä Aseman koulu, Härkävehmaan koulun tulevaisuus ja varmaan joudutaan ja mietitään sitten myöskin Paavolan alueen koulukuvioita. Mutta niin kuin tässä puheenjohtaja totesi, niin tänä iltana lukiota. Enkä itsekään lähde laajentamaan sitä tilannetta todella, koska me pidämme ison infon sitten palveluverkosta todella siellä hieman myöhemmin. Lukion vetovoimasta ja merkityksestä kaupungille tuon heti sen puolen esille, että tämän kokoinen laadukas ja kehittyvä Hyvinkää tarvitsee myöskin kilpailukykyisen lukion, joka on mahdollisimman monipuolinen, mahdollisimman monikäyttöinen, aamusta iltaan toimiva, voisi sanoa monitoimitalo. Se ratkaisisi myöskin saman tien uusi rakennus, jos me joskus sen saamme, Hyvinkään opiston toimintaan, seurojen, järjestöjen ja monien muidenkin aktiiviryhmien toimintaa. Sen pitäisi olla mahdollisimman keskellä kaupunkia, hyvien yhteyksien saavutettavissa. Sen pitäisi olla myöskin paikka, joka tuo elinvoimaa sille ympärillä olevalle alueelle. Meillä on upea keskusta tässä kohdassa. Nyt varmasti niitä vaihtoehtoja, joista poliittiset päättäjät sitten tässä syksyn aikana tekevät, niitä on tässä hienosti ryhmä pohtinut ja en lähde erityisesti niitä tässä kohdassa ruotimaan. Minulta pyydettiin puheenvuoroa siitä lukion tarpeellisuudesta. Meillä on lukio hakeutuva ikäluokka noin vähän vajaa 300 vuosittain. Viime vuosina olemme menettäneet nuoria aktiivisia hyvinkääläisiä naapurilukioihin. Järvenpää uusi lukio on ollut varsin vetovoimainen. Riihimäki on remontoinut omaa lukiotaan. Ei tämä tarvitse olla kilpavarustelua. Tässä pitää tarjota hyvät vaihtoehdot, hyvät mahdollisuudet meidän omille nuorille hoitaa lukio-opiskelunsa omassa kaupungissa, tehdä se täällä ja toivottavasti myöskin palata tänne. Sitten aikanaan, kun on valmistunut ja käynyt jatko-opiskelut sopivan mittaisena eteenpäin. Meillä on täällä hyvä toisen asteen verkko, Hyria, ammattikorkeakoulu Laurea, lukio oikealla paikalla, hyvillä synergiaeduilla, entistä paremmalla yhteistyöllä palvelee koko Hyvinkäätä.
Se palvelee perusopetuksesta, varhaiskasvatuksesta lähtien aina sinne korkea-asteen opintoihin. Ja korostan edelleen myöskin sitten vapaan sivistystyön roolia tässä ratkaisussa. Uskon, että meidän viisaat päättäjät eivät sulje pois mitään vaihtoehtoa siinä, että tästä ei rajata pois toimijoita. Tästä pitää saada sellainen talo, jossa pystytään tekemään töitä. Teemme ratkaisua, tai meidän päättäjät tekevät ratkaisua 20-30 vuoden aikajanalla. Itse olen Hyvinkäällä ollut vuodesta 1988 ja lukioratkaisua odotellut sen 30 vuotta. Nyt on sen aika. Nyt on saatava tässä kohdassa päätöksiä eteenpäin. Ja mä uskon, että ne tulevat sieltä. Ja tämän illan aikana Anne ja kumppanit ovat laskeneet tuonne erilaisia vaihtoehtoja, esittelevät teille niitä ja palautetta otetaan vastaan. Sieltä voi tulla ja toivottavasti tuleekin hyviä ajatuksia ja ehdotuksia siitä, millä tavalla tätä kannattaisi viedä eteenpäin, miten se parhaiten meillä Hyvinkäällä toimisi. Jos vielä ihan lyhyesti tuohon, miksi juuri nyt lukio on vuorossa. Sähköiset ylioppilaskirjoitukset tulevat 2016. Sähköiseen oppimateriaaliin siirrytään koko ajan. Meillä ei tällä hetkellä talot palvele siihen, että pystyisimme tekemään niistä joustavia, järkeviä sähköisen oppimateriaalin tai sähköisten kirjoitusten suorituspaikkoja. Siellä on liian paljon riskejä siihen. Tämä ei ole se isoin tekijä. Isoin tekijä, korostan ehdottomasti, on sitä, että nyt on rakennusten kunto siinä pisteessä, että nyt on vaan mentävä eteenpäin. Ja on saatava siihen sellaista tulevaisuutta, jolla me pystymme lähteä liikkeelle katsomaan meidän koko sivistystoimen palveluverkkoa. Samaan aikaan me kuitenkin katsomme ihan laajamittaisesti totta kai, mitä sote-puolella, eli sosiaali- ja terveyspuolella tapahtuu, mitä ratkaisuja. Emme halua lisää neliöitä. Haluamme tehokkaamman neliöt käyttöön ja sitä yhteistyötä, mitä varmasti tarvitaan, kun noita talouslukuja katsotaan ja päivänlehtiä luetaan. Ja jos ajatellaan sitten näihin nykyisten lukioiden vetovoimaa, tämä vuosi oli hyvä. Ammatillinen puoli on aikaisemmin ollut tässä, ei voi sanoa niskan päällä, vaan varmaan järkeviä ja hyviä valintoja. Niin pitääkin olla. Hyriä on tehnyt hyvää työtä. Se on pystynyt petraamaan ja parantamaan kiinteistöjensä toimintaa. Nyt on yleissivistävän puolen vuoro. Ja meidän hyvinkääläisten etu on se, että me teemme tämän maltilla, järkevästi ja hyvin laajakatseisesti. Näkisin, että se uusi lukio pitää olla sellainen, joka on helposti muunneltavissa 10 vuoden päähän tapahtuviin muutoksiin tai 20 vuoden päähän tapahtuviin muutoksiin. Me ei tällä hetkellä niistä tiedetä. Monitoimisuus, erilaiset viipalet tai tällaiset muunteluratkaisut ovat varmaan juuri sellainen tekijä, mitä tänä päivänä tarvitaan ja katsotaan. Me puhutaan paljon siitä, että me tarvitaan nuoria, aktiivisia perheitä. Puhutaan siitä, että meillä on huoltosuhde on koko ajan heikkenemässä niin Hyvinkäällä kuin muuallakin. Meidän ainoa vahvuus tai yritys on lisätä juuri aktiivisten ihmisten tuloa Hyvinkäälle. Me tarvitsemme hyviä muuttajia. Ei sitä, että tämä olisi mitään ikäsyrjintää, mutta me tarvitsemme lapsia, lapsiperheitä, nuoria uusia hyvinkääläisiä. Siinä oikeastaan ne sellaiset kuviot, mitä tulee tähän yleiseen vetovoimatekijään. Sitten mitä se yksi lukio toisi jatkossa muutosta? Monipuolisempi kurssitarjonta, vieraiden kielten englantia lukuottamatta, valinnat ovat menneet todella laskeneet kuin lehmähäntä. Me pystyisimme järjestämään yhdessä lukiossa Sveitsin nykyiset luonnontiedeprofiiliaineet erinomaisen hyvin ja tehokkaammin kuin nykyisin, isommalla opiskelijamäärällä. Hyvinkään yhteiskoulun taidepainotus meidän ympäröivien oppilaitosten kanssa saataisiin oikein hyvin kuntoon. Ei sitä, etteikö se tällä hetkellä olisi kunnossa, mutta kyllä siihen tarvitaan terävyyttä lisää. Me saisimme kaksoistutkinnot pyöritettyä yhden saman talon sisällä varmasti paremmin kuin tällä hetkellä. Me pystyisimme hyödyntämään aikuislukiota, aikuislinjaa. Ei sitä, etteikö ne ole mahdottomia tänäkään päivänä. Mutta tämä meidän nykyinen
ansiokas nuorisojoukkomme on kyllä sellaista, että se talon vaihtaminen ja usean paikkaan kulkeminen ei ole niin kuin ennen. Palvelut pitävät löytyä saman katon alta. Toisaalta näen myöskin sitten tämän opiskelijahuollon ja oppilaisiin tällaisen hyvinvointiin liittyvän systeemin toimivan paremmin yksien seinien sisällä yhdessä paikassa organisoituna ja keskitetysti. Ja siltäkin osin saisimme asiaa vietyä opiskelijoiden kannalta eteenpäin. Nyt pitää ajatella, että ei me rakenneta lukiota meille virkamiehille tai päättäjille. Me rakennetaan tuolla takana oleville nuorille ja niitä, jotka eivät vielä tänään täällä olekaan. Se on aika pitkä prosessi, mutta sillä me teemme Hyvinkäästä positiivisen koulu- ja opiskelukaupungin entistä paremman. Meillä on tällä hetkellä hyvä tilanne, mutta nyt ei voida jäädä vaan tähän lepäämään ja odottelemaan sitä, että meillä sattuu se kuuluisa Hykin putkivaurio. Ja sen jälkeen meillä ei ole niitä väistötiloja missään. Ja sitten huomataan, että jotain olisi pitänyt tehdä jo 10 vuotta sitten. Tiedän, että tätä voisi jatkaa aika pitkään, mutta teillä alkaa korvia ja mieltä kyllästyttää jo siinä kohdassa. Mutta mielelläni vastaan kysymyksiin ja olen suurella sydämellä Hyvinkään lasten ja nuorten puolesta, en pelkästään lukioasialla. Kiitoksia puheenjohtaja. Kiitoksia sivistystoimenjohtaja Pentti Halonen. Taisit saada meidät vakuutuneeksi siitä, että nyt on lukion aika. Ja näin näyttää olevan viestiseinämmekin viestittelijät. Eli täällä meillä on nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 viestiä ja näyttävät kirjoittajat olevan kohtuullisen yksimielisiä tästä asiasta. Mutta mennään eteenpäin. Jos sopii, ei tässä vaiheessa vielä kysymyksiä, niitä varmaan tulee jatkossa. Ja Anne Jarva jatkaa ja kertoo meille nyt näitä eri vaihtoehtoja. Ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Tosiaan nyt sittenhän tämä häviää tästä näkyviltä tämä viestiseinä, kun se tulee se mun esitys siihen. Mutta te voitte koko ajan lähettää sinne kuitenkin niitä kysymyksiä, jos niitä tulee esityksen aikana mieleen. Ja sitten kun puheet on puhuttu, niin sitten Irma alkaa käydä niitä kysymyksiä läpi. Ja näitä mä varmaan tässä voi pitää. Ja tosiaan mä oon kaavoituspäällikkö ja mietin, että mitäköhän, tai siis varmaankin olen tässä tehtävässä sen takia, että tässä yksi oleellinen tekijä oli tämä keskuslukion sijaintipaikka. Ja kun kaupunginhallitus sitten asetti uuden ryhmän tässä alkukesästä, poliittisen ryhmän, sitten pohtimaan tätä lukiota suhteessa koko kouluverkkoon, niin sitten pääsin sen ryhmän sihteeriksi sitten. Ja tämähän on ollut erittäinkin mielenkiintoista työtä, koska tässä on nyt sitten joutunut muuhunkin kuin kaavakysymyksiin perehtymään. Lähtökohtanahan tällä selvityksellä on kaiken aikaa tämä opetuslautakunnassa hyväksytty palveluverkkosuunnitelma, jonka niin kuin sen perusopetuksenkin suhteen on tavoitteena, että on tällainen kohtuullisia perusopetusryhmiä sisältävä kouluverkko, jossa kouluja on tasapuolisesti eri puolilla kaupunkia. Ja sitä palveluverkkosuunnitelmaa laadittaessahan on otettu huomioon Hyvinkään väestökehitys ja rakentamisennuste, olemassa olevien tilojen kapasiteetti ja käyttöaste. Tässä on vielä kertauksena ne muutokset, jotka tähän kouluverkkoon on tässä lautakunnan esityksessä, niin sitten tehty. Tässä on tarkoituksena esiopetus siirtää kokonaan koulujen yhteyteen, rakentaa nyt tässä palveluverkkosuunnitelmassa lukio Hangonsillan alueelle, mutta muita vaihtoehtoja on tullut matkan varrella esille, ja että Metsäkaltevaan rakennetaan ensimmäisiä toisen luokan tilat ja esiopetus tässä vaiheessa, muutetaan Hyvinkään Sveitsin lukio Sveitsin yhtenäiskouluksi, ja koska lakkaa olemasta lukiokäytöstä, ja sitten samalla Talvisillan yksikkö Härkävehmaan kouluja lakkautetaan myös, koska oppilaat siirtyy Sveitsin yhtenäiskouluun, ja sitten Hyvinkään yhteiskoululukio jää pois koulukäytöstä. Ja kyläkoulukysymystä ei ratkaistu tuolla opetuslautakunnan kokouksessa, eikä siitä keskustella myöskään tänään täällä.
Tässä on kartta, joka liittyy tähän opetuslautakunnan tekemään päätökseen, joka näyttää nyt sitten kartalla nämä eri Hyvinkään koulut. Siellä on ruksittu punaisella, on merkitty noin koulukäytöstä poistuvat yksiköt, ja sitten eli Härkävehmaan koulu, Sveitsin lukio ja Hykki, ja sitten sinisellä on uudet yksiköt, eli Sveitsin yhtenäiskoulu ja tämä keskuslukio, ja sitten Metsäkaltevan esiopetus ja ihan nämä alkuopetuksen luokat. Ja tänään Pentti jo itse asiassa tässä kävi hyvin paljon läpi tätä, että mitä hyötyä yhdestä keskuslukiosta on opetuksen kannalta ja vetovoiman kannalta. Ja sen lisäksi on alustavasti myös hieman selvitetty, mitä se voisi kustannusten kannalta merkitä. Eli siellähän kuitenkin pystytään päällekkäisiä toimintoja karsimaan ja sitten tehostamaan opetusta, ja sitten myös uudet tilat on, siellä on yhteisiä, päällekkäiset tilatkin poistetaan, niin saadaan tehokkaammat tilat, ja se voisi vuositasolla olla tuommoisen 230 000 – 240 000 euroa siis per vuosi, joka sitten näin säästettäisiin. Ja tässä FCG:n keskuslukion sijaintiselvityksessä, joka huhtikuussa valmistui, niin siinä oli vertailtavana 3 vaihtoehtoa, jotka kaikki kyllä sijaitsevat aivan edullisesti Hyvinkään kaupungin keskustassa. Oli tämä Hangonsillan alue, joka oli palveluverkkosuunnitelmassa lähtökohtana, ja sitten uusina vaihtoehtoina Asemankoulun tontti ja Villatehtaan alue. Ja niillähän on sitten hieman erilaiset, niin on nämä niiden rakentamiskustannukset ja toiminnallisuus kuin sitten vaikutukset sitten tähän perusopetuksen verkkoon. Ja ne suurimmat vaikutukset tietysti perusopetuksen verkkoon johtuvat siitä, että yksi vaihtoehdoista on tuo Asemankoulun tontti. Ja näitä sijaintipaikkoja siinä FCG:n selvityksessä vertailtiin eri tekijöiden suhteen, liikenteellisen saavutettavuuden suhteen, pysäköinnin ja sen järjestämisen, kaavallisten tavoitteiden ja valmiuden suhteen, kulttuuriympäristöstä johtuvien rajoitteiden ja lähellä olevan rakennuskannan eli muiden koulujen hyödyntämisen tällaisen synergia-ajatuksen mukaan, ja ainoastaan investointikustannukset oli tuossa tarkastelussa. Ja siinä sitten se, mitä siitä selvisi, niin Asemankoulun niin kuin ikään kuin saneeraus ja täydennysrakentaminen lukioksi niin oli kustannuksiltaan edullisin sen takia, että siinä ei tullut mitään semmoisia ainoastaan osa koulusta, eli tämä perustui siihen, että juhlasalisiipi purettaisiin siitä Asemankoulusta ja sen tilalle tulisi lukion uudet tilat, niin ne purkukustannukset, mutta sitten Hangonsillan lukion tapauksessa niin sitten lisäkustannuksena tulee maaperästä johtuvia esirakentamiskustannuksia. Ja Villatehtaan koulu sitten hinnaltaan olisi kallein johtuen siitä, että jouduttaisiin sijoittamaan maanalaiseen pysäköintiin, ja sitten myös tämä sovittaminen tähän vanhaan arvokkaaseen ympäristöön olisi sitten kalliimpaa. Se aiheuttaa lisäkustannuksia. Näin muodoin se työryhmä päätyi suosittelemaan Hangonsillan sijaintia. Kävi kuitenkin niin, että sitten lausuntovaiheessa niin sitten esiintyi tyytymättömyyttä ja todettiin, että myös muita vaikutuksia, talousvaikutuksia ja seurausvaikutuksia täytyy selvittää, ja sitten päädyttiin tekemään tämä täydentävä selvitys, jossa ohjausryhmässä on siis puheenjohtajana Irma Paalman, sitten siinä on Miika Rantatorikka, Aki Korpela ja Annika Kokko, ja allekirjoittanut sihteerinä, ja sitten meiltä kaavoituksesta Aino Kuusimäki on ollut myös tässä apuna. Ja valmisteluryhmä on tukenut tätä työtä, jossa on Halosen Pentin lisäksi ollut Annukka Lehtonen, Markus Peevo, Jouko Vakkamaa, Mikko Silvasti ja Atte Honkonen mukana. Ja työ on edennyt sillä tavalla, että työohjelma tehtiin kesäkuussa ja nyt sitten elokuussa juurikin, tai oikeastaan nyt voi sanoa syyskuun puolella, tämä alustava selvitys on valmistunut ja nyt ollaan tässä keskustelutilaisuudessa. Ja tarkoituksena on, että ohjausryhmä lähettää tämän aineiston nyt sitten toimialoille ja nuorisovaltuustoon nyt sitten lausunnolle käsiteltäväksi yhtä aikaa tämän sivistystoimen jo hyväksytyn, opetuslautakunnassa hyväksytyn palveluverkkosuunnitelman kanssa. Valtuustoseminaari järjestetään lokakuussa ja sitten selvitys viimeistellään ja marraskuussa sitten budjettikäsittelyn yhteydessä hyväksyttäisiin valtuustossa. Ja siellä pitäisi sitten tietysti olla selvillä, että mikä näistä vaihtoehdoista on sitten se, jota lähdetään toteuttamaan. Vaihtoehtojen vertailu tässä työssä on tehty ja tehdään aiempaa tarkemmin, eli käsitellään lausunnoista, jo saaduista lausunnoista
kertynyt palaute ja asiantuntija-arvioita on tehty sivistystoimessa lisää ja tilapalveluissa ja teknisessä keskuksessa. Aiempia selvityksiä tarkastellaan kriittisesti siinä mielessä, että siellä on ollut joitakin virheitä ja sitten tosiaan puutteita, joita on täydennetty ja tietopohjaa on täsmennetty ja laajennettu väestötietojen osalta, koska rakentamisennustetta on kaupungissa täsmennetty ja tarkennettu. Sitten on selvitetty lukiotonttien muut käyttömahdollisuudet ja näihin lukiovaihtoehtoihin liittyviä taloudellisia arvoja niin näiden investointien lisäksi, joita jo siinä FCG:n selvityksessä selvitettiin, niin myös käyttökustannukset on arvioitu ja nämä ketjuvaikutukset tähän muuhun kouluverkkoon plus sitten mitä mahdollisista sitten käyttämättömien lukiotontin myynnistä kaupungille kertyisi tai rakennusoikeuden myynnistä, että ne on noita ketjuvaikutuksia. Synergiaetuja on tarkasteltu, mutta niissä ei ole nyt euroja mukana, koska se on ja ne ei kovin paljon eroa sitten näissä eri ratkaisuissa. Ja näitä lausuntoja tosiaan on saatu jo siitä FCG:n selvityksestä jonkun verran toukokuussa ja sitten nyt tässä uudessa vaiheessa niin myös oppilaitoksilta, Hyvinkään muilta oppilaitoksilta, Laurealta, Hyrjalta, Hyvinkään musiikkiopistolta, lasten ja nuorten kuvataidekoululta ja Hyvinkään opistolta pyydettiin lausunnot. Ja tässä näkyy nyt sitten tätä yhteenvetoa, toimivalojen ja nuorisovaltuuston lausunnot. Toimialathan kannattivat Hangonsillan vaihtoehtoa, ketkä ehtivät tämän tai halusivat käsitellä tämän asian. Nähtiin etuja tässä juuri tässä Hangonsillan ratkaisussa yhteistyössä Hyrjän ja Laurean kanssa, ja kun kysymys olisi uudesta koulusta, niin se olisi hyvin muunneltavissa ja se olisi moderni ja toimiva. Ja sitten jos vielä rakennettaisiin tämä liikuntahalli siihen viereen, niin sekin palvelisi hyvin lukiolaisia. Ja sitten kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunta vielä korosti sitä, tai totesi tämän lisäksi, hyväksy nämä muut perustelut, mutta että kaupungin vastuu villatehtaan alueen kehittämisestä säilyy. Näinhän toki ilman muuta on. Ja sitten konserni- ja tukipalvelujaosto palautti asian uudelleen valmisteluun nimenomaan sen takia, että oli tyytymättömyyttä näihin selvitettyihin asioihin, että se oli epätäydellinen. Teklassa sitten se asia jätettiin pöydälle vähän samoista syistä. Sosiaali- ja terveyslautakunta ei sinänsä ottanut kantaa näihin lukiovaihtoehtoihin ja sitten nuorisovaltuusto niin ikään kannatti Hangonsiltaa ja sitten siellä toi esiin sen, että moderni ja innostava kouluympäristö vastaa hyvin nykyisiin ja tulevaisuuden oppimisen vaatimuksiin ja kiinnittävät huomiota myös tähän teknologian rooliin, joka tietenkin onkin kouluelämässä korostumassa. Julkisten liikenteen hyvä saavutettavuus, keskustan läheisyys kauppoineen ja sitten välituntiaktiviteetteineen on sitten hyvä asia. Sitten nämä muut oppilaitokset, Laurea ammattikorkeakoulu, niin ylipäätään voi sanoa, että kaikki nämä totesivat, että kaikki vaihtoehdot mahdollistavat yhteistyön ja ovat sikäli niin kuin jatkossa täysin mahdollisia, mutta pieniä painotuseroja näillä oli. Laurea ammattikoulu kannatti Hangonsiltaa sen takia, että se nyt on lähimpänä Laurean yksikköä. Ja tilojen ristiinkäyttö olisi ihan päivittäin mahdollista. Vähän vastaavista syistä Hyrjä-koulutus sitten piti Aseman koulun tonttia parhaampana, koska se on lähimpänä tätä Urakankadun yksikköä, mutta Hangonsillan tontti on myös Hyrjän mielestä hyvä. Ja Hyvinkään musiikkiopisto piti ehkä lievästi parhaimpana sijaintisuosikkina Aseman koulua ja villatehdasta. Ajatuksenahan tässä on, että Hyvinkään musiikkiopisto sijoittuu uuteen lukioon. Sillä tavalla nämä vertailut on tehty, jolloin sitten sieltä uudesta lukiosta sitten pääsisi näppärästi Hyvinkään saliin tai sitten villatehtaallekin esimerkiksi näihin tiloihin käyttämään musiikkiopiston flyygeliä. Lasten ja nuorten kuvataidekoulu piti kaikkia sijainteja niin kuin hyvänä, koska etäisyydet ovat lyhyitä, mutta tietysti sitten tämä välitön läheisyys on täällä villatehtaan alueella paras. Hyvinkään opisto integroitaisiin lukion yhteyteen, tilat on sillä tavalla suunniteltu, jolloin sitten tietenkin tällä vaihtoehdolla sinänsä sijainnilla ei ole merkitystä. Tokikin heillä siellä lausunnossa oli ihan samalla lailla kuin musiikkiopistossa, että aseman läheisyys on tärkeä asia, koska iso osa opettajista tai merkittävä osa opettajista tulee muilta paikkakunnilta ja myös junaa käytetään tai linja-autoa, niin siksi se keskeinen sijainti on tärkeä. No nyt sitten varsinaisesti tähän uuteen selvitykseen. Tässä on ensin muutama kartta-analyysi.
tässä tämä kartalla esitelty näitä vaihtoehtoja. Siellä on taustalla väestötiedot 2015-2030, joissa näkyy nyt sitten, että miten eri tilastoalueilla asuu kouluikäisiä lapsia. Tällainen auttaa tietenkin vähän arvioimaan sitä, että onko ne koulut nyt siellä päin, missä tulevaisuudessakin lapsia asuu. Ja sitten siihen on laitettu niille kartoille juurikin tämä perusopetuksen kouluverkko sekä nykytilanteessa että sitten palveluverkkosuunnitelman mukaan vuonna 2030. Ja skenaarioissa on näytetty sitten tämä lukiovaihtoehtojen vaikutus perusopetuksen kouluverkkoon. Ja tässä näkyy nyt tämä nykytilanne, että mitä tummemman vihreä sävy siellä on, niin sitä enemmän nyt tällä hetkellä asuu kouluikäisiä lapsia kaupungissa. Ja sitten jos mennään, eli nythän näkyy, että esimerkiksi täällä Martin suunnalla asuu paljon, mutta yhtä lailla myös sitten tuolla Vieremän ja Pohjoisen puistokadun seuduilla ja sitten tuolla etelämpänä sitten Kruununmaan alueella nyt noin esimerkiksi. Ja näilläkin alueilla isoja kouluja myös on olemassa. No sitten nämä skenaariot on laadittu siten, että on esitetty nämä lukioiden vaihtoehtoiset sijainnit ja sitten tämä tavoitteellinen kouluverkko eri tapauksissa. Ja jokaisesta vaihtoehdosta, jotka oli siis tämä Hangonsilta, asema ja villatehdas, niin on 2 skenaariota, joissa toisessa A-skenaariossa keskustassa säilyy joka tapauksessa alakoulu. Joko se on aseman koulu tai sitten rakennetaan uusi alakoulu esimerkiksi Hangonsillan alueelle ja kustannuslaskelmissa se on juuri nimenomaan sijoitettu sitten sinne Hangonsillan alueelle se uusi alakoulu, jos ei tule lukiota. Ja sitten B-skenaariossa nämä keskustan oppilaat hajautetaan muihin alakouluihin ja kustannuslaskelmissa on oletettu, että se on Sveitsin yhtenäiskoulu, jota sitten täydennetään Viipale-koululla. Ja näissä kartoissa ympyrän kuva kuvaa koulun kokoa ja sitten siinä näkyy myös se tilanne, että kuinka paljon siellä on sitä käytettyä kapasiteettia, eli ei oppilaita suhteessa siinä koulun kokoon. Ja sitten se, että sinisellä näkyy sitten se, että jos ikään kuin siellä on tilaa siellä koulussa. Nämä on teoreettisia laskelmia. Ja sitten siellä on esitetty myös nämä väestötiedot siellä taustalla. Niitä ei tietenkään tässä esityksessä pysty tarkastelemaan noita lukuja sitten, jotka osoittaa noita kouluikäisten määriä, mutta sitten paperiesityksessä ne kyllä sitten näkyvät. Ja sitten tämä on tässä yksi tärkeä kysymys se, että tarvitaanko ydinkeskustassa perusopetusta ja tuo graafi väestöennussuunnitteesta näyttää, että ydinkeskustan alueella jo sitten alle 15-vuotiaiden väestömäärä on kasvussa tulevaisuudessa. Tilanne on vähän toinen kuin silloin, kun tuota palveluverkkosuunnitelmaa tehtiin muutama vuosi sitten, koska sitä on tarkennettu tätä rakentamisennustetta niin, että ei aikaisemmassa tilanteessa oli ehkä vähän yliarvioitu metsäkaltevan rakentamisen nopeutta ja se painottui silloin se väestökasvu niin kuin enemmän sinne metsäkaltevan alueelle, mutta nyt kun Hangonsillan aluekin on tulossa ja ajatellaan, että se ei ehkä pelkästään ole kuitenkaan vain pienasuntoja, vaan myös perheasuntoja ja sitten yleisesti ottaen keskusta-asuminen on ainakin pääkaupunkiseudulla myös niin kuin lapsiperheiden suosiossa, niin sitten on vähän arvioitu, että ehkä Hyvinkäälläkin sitten se muutos tuonne reuna-alueille ei olisikaan niin voimakas kuin aiemmin, eli siitä syystä nyt sitten tämä keskustan väkiluku ja yhdyskuntarakenteen kannalta ja palveluiden kannalta, keskustan elinvoimaisuuden kannalta, se olisi ihan tärkeää, että keskustassa asuisi myös perheitä. No niin. Ja sitten toinen syy sitten siihen ydinkeskustan perusopetukseen on se, että kun on toimintoja, erikoisluokkia, esimerkiksi englanninkielisiä luokkia ja muitakin, ne sijoittuu yhteen kouluun ja se koulu on järkevää olla keskustassa, koska sinne tullaan eri puolilta kaupunkia ja silloin on parhaat paikallisliikenteen linja-autoyhteydet. On se sitten aseman koulu tai sitten rakennettaisiinko se sinne Hangonsillan alueelle, niin yhtä lailla se on aseman läheisyydessä. Ja nyt tässä on sitten nämä skenaariot. A-skenaario on aina se, että aseman koulu säilytetään ja sitten, tai että keskustassa säilyy siis tämä alakoulu ja sitten B-skenaario on se, että rakennetaan tämä tarvittavat lisätilat Sveitsin koulun yhteyteen ja
sitten aseman koulu voidaan lopettaa, joko myydä muihin tarkoitukseen tai sitten tietysti sijoittaa sinne se lukio, niin kuin tässä yksi vaihtoehto on. Ja näitä ei tässä nyt kovin tarkalleen näe, mutta se idea toistuu näissä vaihtoehdoissa, eli tämä oli tämä Hangonsillan lukiovaihtoehto. Ja sitten aseman lukiovaihtoehto eroaa siinä mielessä, että siinä tämä vaihtoehto, että lukio sijoitettaisiin aseman koulun tontille, niin silloin joko rakennetaan tämä uusi alakoulu Hangonsillan alueelle, ja se voisi olla nykyistä aseman koulua pienempi, koska nykyaseman koulussa on sitä ylikapasiteettia jonkun verran tulevaisuudessakin. Ja sitten toinen vaihtoehto on se, että keskustan oppilaat hajautetaan, eli sinne Sveitsin koulun yhteyteen. Ja näissä perusopetuksen näkökulmissa tämä Villatehtaan lukion sijainti on ihan sama kuin se Hangonsillan vaihtoehto. Että tässä vaan sitten se ero on se, että tämä onkin täällä Villatehtaalla tämä lukio, eli joko aseman koulu säilyy tai sitten ne siirretään Sveitsin koulun yhteyteen oppilaat tai muihin kouluihin sitten Hyvinkäällä. Ja tällaisia vaihtoehtoja on nyt tarkasteltu. Tietyllä tavalla tehtiin tämmöinen järjestelmällinen analyysi siitä, että millaisia sisäisiä hyviä ja huonoja puolia eri vaihtoehtoihin liittyy ja sitten millaisia ulkoisesta ympäristöstä johtuvia hyviä ja huonoja puolia vaihtoehtoihin liittyy. Ja ne päänäkökulmat oli tämä talousnäkökulma, oli opetuksen järjestäminen, synergianäkökulma, jossa oli nämä muut oppilaitokset, mutta myös liikuntatilat, koska se urheiluhalli on aika iso investointi, niin mietittiin myös mahdollisuuksia hyödyntää jo olemassa olevia liikuntatiloja. Ja maankäytön ja rakentamisen osalta niin perusvaihtoehtoina oli aika pitkälle samat kuin siinä FCG:n selvityksessä, niitä vaan jonkun verran tarkennettiin. Esimerkiksi tuon kulttuuriympäristön hoidon kaavallisten tavoitteiden suhteen. Ja sitten uusia asioita erityisesti oli tämä vaikutukset muuhun kouluverkkoon ja tämä perusopetuksen ketjutus ja vaikutus Hyvinkään vetovoimaisuuteen. Mutta suurimmat erot näiden eri vaihtoehtojen välillä näkyy näissä kustannusvaikutuksissa ja nämä on sitten tuolla lopussa vedetty yhteen. Mutta että tässä oli nyt sitten näissä tarkasteltiin vielä paitsi, että oli nämä kaikki 3 vaihtoehtoa, joissa oli sitten se keskustakoulu ja viipalekouluvaihtoehdot vielä, niin sitten oli myös aseman koulun suhteen säilyttävä ratkaisu tai sitten se, eli säilytetään osa sitä vanhaa aseman koulun rakennusta, siis pääosa siitä ja puukoulu sillä tontilla ja sitten se toinen vaihtoehto, että puretaan ne aseman koulun rakennukset. Ja tuolla alhaalla sitten tässä näkyy niitä, että kun me arvioitiin myös tätä tulopuolta, eli minkä verran sitten ne eri tontit, niistä pystyttäisiin sitten, kun ne myytäisiin muihin käyttötarkoitukseen, jos ei niitä käytetä lukiotonttina eikä sen paremmin myöskään peruskouluna, niin mitä arvoja siellä nyt sitten on. Ja näistä arvoista nyt sen verran voi sanoa, että niitä ei pysty, kun näille ei ole tarkempaa suunnittelua tehty näille tonteille, niin sitä ei pysty tarkalleen sanomaan, mutta meidän kaupungingeodeetti Marko Kankare on nämä hinnat antanut kokemuksen ja tietysti hän tietää, mitä kerrosneliömetri kaupungissa maksaa. Niissä on tuo iso haarukka sen takia, että se riippuu niin siitä käyttötarkoituksesta ja rakennusoikeuden määrästä ja Hangonsillan tontti asuntotonttina voisi olla 2,5–3 miljoonaa euroa. Aseman koulun tontilla tämä hintaharukka on kaikkein suurin, jos se niin kuin myytäisiin, koska tuo 1,5 miljoonaa euroa perustuu siihen, että rakennukset tontilla säilytetään, niiden käyttötarkoitus kyllä muuttuu jonkinlaiseen liikerakentamiseen esimerkiksi, mitä se nyt voisi olla niissä kouluissa, ja sitten siihen voisi täydentävästi tehdä asuinrakentamista jonkun verran sille tontille myöskin. Ja sitten tuo 8 miljoonaa, mikä siellä on isoin hinta merkitty, niin se sitten kyllä tarkoittaa sitä, että rakennuksista ainakin siitä kivikoulusta luovutaan ja sitten se rakennetaan kohtuullisella tehokkuudella, eli 1,5 oli siinä se tehokkuus, joka on melkein yhtä tehokas kuin ykköskortteli, mutta ei aivan, eli ihan keskustan tehokkuudella, niin sitten se olisi noin arvokas tontti. Luonnollisesti purkukustannukset on tuossa otettu huomioon. Villatehtaan rakennusoikeuden arvo on tässä. Sitä rakennusoikeutta on huomattavasti vähemmän käytettävissä täällä kuin näissä muissa. Sehän on kaavassa jo määritelty noin 6000 kerrosneliömetriä, jolloin sen hinta olisi 1–1,5 miljoonaa euroa. Ja tämä ottaa huomioon sit sen, että siinä pitää rakentaa rakenteellinen pysäköinti sinne alapuolelle, koska muutoin pysäköintipaikkoja ei ole tällä alueella tarpeeksi.
Ja sitten tässä on vielä sitten näitä vaihtoehtoja varjoitu täällä, että tosiaan siellä on aina otettu huomioon joko asemankoulun modernisointi, jos asemankoulu säilytetään, se on 8,9 miljoonaa investointisuunnitelmassa, tai sitten se Sveitsin lisätilat, joka olisi 3,3 miljoonaa viipalekouluna, mutta sitten jos rakennetaan uusi alakoulukeskustaan, niin se on hieman kalliimpi tietenkin, koska siellä tarvitaan sitten ne keittiöt ja salit ja opettajien tilat ja muuta, niin se on kalliimpi kuin viipalekoulu. Suurin piirtein samankokoisia ne voisivat olla. Ehkä hieman isompi tämä uusi alakoulu ja 6,5 miljoonaa on laitettu sille hinnaksi. Ja sitten tosiaan tuo salikysymys tuo tähän variaatiota. Eli jos luovutaan siitä ajatuksesta, että ei tule tällaista urheilutapahtumiin sopivaa hallia, niin kuin tässä FCGn investointiarviossa oli mukana, niin se tässä asemankoulun tapauksessa, niin se näkyy, se pienentää sitä kustannusarviota 2,6 miljoonaa euroa. Ja sitten asemankoulun tapauksessa, on se sitten säilytettävä tai uusi, niin voitaisiin sitten hyödyntää villatehtaan liikuntatiloja ja muita saleja. Sitten, eli ei tarvittaisi, mahdollisesti voitaisiin siis pärjätä ilman isoa salia siinä aseman tontilla kokonaan. Ja se on yksi mahdollisuus. Ja sitten Hangonsillan alueella tämä ei ole mahdollista, koska Hangonsilta on nyt sen verran kauempana nyt kuitenkin villatehtaasta, että välitunnin aikana sinne ei ehdi. Ja kun sinne täytyy sitten rakentaa se tavallinen sali, niin sitten se hyöty on vain 1,4 miljoonaa euroa sitten. Että se on sitten se, että ei rakenneta isoa hallia, mutta rakennetaan pieni sali. Villatehtaaseen tämä hallispekulointi ei vaikuta, koska tässä kaikki vaihtoehdot perustuu siihen, että villatehtaalla hyödynnetään villan areenaa ja muita täällä olevia tiloja. Käyttötalouden kannalta niin sitten ne erot eivät ole kovin suuria, mutta voi sanoa, että tuo uudisrakennus on edullisempi käyttää, kun se on tilatehokkaampi ja sitten energiatehokkaampi. Ja sitten silloin, jos on vanhaa tilaa, niin sitten se ei ole ehkä niin toiminnallinen, sen takia se on kalliimpi. Esimerkiksi tämä aseman säilyttävä ratkaisu ja sitten tämä villatehdas on arvioitu, että on kaikkein kallein tämän monimuotoisuutensa vuoksi, mutta tämä on joka tapauksessa, siinä liikutaan sen verran pienemmissä hinnoissa, että se ei nyt näissä miljoonissa paljon näy, mutta pitkällä aikajänteellä tietysti vaikuttaa tähän asiaan. Ja synergiaetuja näillä on oikeastaan kaikilla vähän erilaisia, että se ei tähän kustannusvaikutukseen sitten juurikaan tee eroa näiden välille. Ja nyt sitten tässä on tämä vaihtoehto, että muutoin sama, mutta sitten on tutkittu tämä, että mitä maksaa, jos asemankoululle rakennetaan kokonaan uusi rakennus. Ja nyt sitten se uuden rakennuksen hinta on silloin aivan sama kuin Hangonsillan lukion hinta ilman sitä lisäkustannusta, joka Hangonsillalle tulee siitä huonommasta maaperästä. Kuitenkin pitää maksaa sitten siitä asemankoulun rakennusten purkamisesta 850 000 euroa ja sitten tuo hallivaihtoehto on sitten olemassa, että sitäkään ei rakenneta, niin sitten vähän säästetään. Mutta tämä asemankouluvaihtoehto sitten tosiaan tarkoittaa näitä alakouluratkaisuja. Ja nyt tässä on sitten yhteenveto tästä kustannusvertailusta mukana nämä tonttitulot, jossa näkyy sitten tämä iso hintahaarukka täällä johtuu siitä, se on laskettu niin, että tuo alempi hinta on aina sellainen, että kun tietysti on kulut miinus tulot, niin sitten mitä isompi on se, että jos ne on maksimaaliset ne tonttitulot, niin silloin päädytään pienempään hintaan, ja jos ne on vähäisemmät ne tonttitulot, niin sitten päädytään suurempaan hintaan. Ja kaiken kaikkiaan tässä tulee yhteenvetona todeta, niin kuin näkyy ihan selkeästi, että luonnollisesti niin kuin kokonaisvaikutuksiltaan huokein edullisin vaihtoehto on tämä ratkaisu, että siis keskustassa ei ole uutta koulua eikä aseman kouluakaan sen paremmin peruskouluna, vaan että toteutetaan se viipalekoulu Sveitsin koulun yhteyteen. Aseman koulun saneeraus on kuitenkin se 8,9 miljoonaa tai se vaikuttaa sitten tähän, että nämä alakoulukeskustassa ratkaisut ovat kalliimpia silloin, kun aseman koulu saneerataan, ja tämä uusi alakoulu on sitten hieman huokeampi vaihtoehto. Kaikkein ikään kuin edullisin vaihtoehto on tuo Hangonsillan uusi lukio
tällä viipalekouluratkaisulla, ja se johtuu siitä, että silloin tämä Aseman koulun tontti voidaan sitten kevyemmin tai raskaammin hyödyntää muussa käytössä. Ja villatehtaan sijainti, silläkin on sitten tässä viipalekouluvaihtoehdossa tietysti etua siinä, että siinä voidaan myydä sekä Hangonsillan tontti että Aseman koulun tontti. Ja todella vaikuttaa nuo karsitut vaihtoehdot, se, että ei rakenneta sitä suurta hallia, niin sitten Aseman kouluvaihtoehdot halpenee 2,6 miljoonaa ja Hangonsillan vaihtoehto 1,4 miljoonaa. Mutta sitten on näitä muita vaikutuksia täällä sitten, jotka myöskin kustannusten lisäksi sitä ohella, niin näähän on sen koulutoiminnan kannalta sitten niitä tärkeitä vaikutuksia. Eli jos rakennetaan uudisrakennus, niin sehän on sitten uusi ja toiminnallisesti tarkoituksenmukainen, ja vanhasta ei koskaan saada välttämättä toiminnallisesti uuden veroista kulttuuriympäristöarvot niin siellä Aseman säilyttävässä ratkaisussa kuin villatehtaalla,kin, niin hän luo identiteettiä sille ilman muuta sille rakennukselle, mutta ne myös rajoittaa sitä suunnittelua, jolloin se ei ole toiminnallisesti ehkä ihan yhtä hyvä, mutta sekä tämä Aseman koulun vanhat rakennukset että tämä villatehdas, niin ne kyllä taipuu siihen lukio-opetukseen, että kyllä sinne sitten ihan kohtuudella saadaan se koulu upotettua, ja erityisesti villatehtaan tapauksessa se arvokas kulttuuriympäristö kyllä toiminee semmoisena erityisen omaleimaisuuden ja hengen luojana lukiossa. Ja tässä on nyt sitten vaan se ero, että jos Aseman tontille toteutetaan uusi rakennus, niin silloin se tietysti tästä näkökulmasta katsottuna vastaa sitä Hangonsillan uutta rakennusta. Synergian kannalta tuossa tuli jo mainittuakin, että sitten nämä synergiaedut ovat näillä eri kouluilla vähän erilaiset. Ja ei oikeastaan eroa niiden kohdalle saa, että ainoastaan tämä nyt sitten tietysti tämä kulttuuri- ja liikuntatilojen läheisyys sekä oikeastaan villatehtaassa eniten, mutta myös Asemassa, niin vaikuttaa siihen, että niitä liikunta- ja salitiloja ei tarvitse sitten samassa määrin muutoin rakentaa tuon Aseman koulun tontille nyt esimerkiksi. Ja tälle ei ole ero sitten tosiaan se, että onko Aseman koulu sitten uusi tai vanha. Ja maankäytön ja rakentamisen kannalta, niin sitten tämä Hangonsillan vaihtoehto, siinä on se etu, että sehän on, niitä kaavoja tällä hetkellä on laadittu siitä näkökulmasta, että lukio sinne toteutetaan ja että se voi olla kaupunkikuvallisesti ja arkkitehtonisesti korkeatasoinen, moderni rakennus. Pysäköinti voidaan siellä toteuttaa maantasopysäköintinä ja se on hyvin saavutettavissa, eikä siellä ole kulttuuriympäristöstä johtuvia rajoitteita, mutta tietenkin se oma kulttuuriympäristönsä siihen sitten kyllä hienosti esimerkiksi Renton vanhoihin rakennuksiin ja Rautatiemuseon rakennuksiin sovittaen kyllä syntyy. Ja Aseman ratkaisussa kaavat toki mahdollistavat lukion sijoittamisen, siis käyttötarkoituksensa puolesta, ja rakennusoikeuskin riittää, mutta se on jonkun verran ahdas tontti sitten, kun iso uudisrakennus joka tapauksessa tulisi siihen pysäköinnin kannalta sitten. Ja sitten, kun siinä on sitten toisaalta liityntäpysäköintiä käytettävissä, että ehkä ei se sitten niin haittaisi. Hyvä saavutettavuus, itse asiassa tällä on kaikkein paras saavutettavuus, kun se on siinä sitten kaikkein lähimpänä rautatieasemaa, että niin jos ajatellaan ulkopaikkakuntalaisia, plus ne bussitkin on siinä hyvin, paikallisliikenteen bussit, mutta ero Hangonsiltaan ei ole kovin suuri, ja onhan se sitten kaavalliselta näkökulmalta on hienoa, että olisi hienoa tässä säilytettävässä ratkaisussa, että sitä arvokasta rakennuskantaa voitaisiin säilyttää ja kunnostaa. Se on sama etu villatehtaassa, tietysti kaavan käyttötarkoitus rakennusoikeus mahdollistaa, lukion pientä semmoista hienosäätöä jossakin kohtaa tulee, mutta menee kyllä kaavan puitteisiin, mutta sitten siinä on rasitteena tämä kallis pysäköintiratkaisu, koska siinä lukiorakennuksen yhteydessä tai sen uudisrakentamisen on se mitä tahansa, kun se vie tätä pihapinta-alaa, jossa nyt villatehtaan kaikkien työpaikkojen autoja on, niin myös kaupungintalon ja näiden muiden tilojen, niin silloin siellä on pakko rakentaa se pysäköintilaitos maan alle, ja se tietenkin silloin niin kuin tulee kokonaan kaupungin kustannettavaksi. Ja sitten arvokas rakennuskanta rajoittaa sitä sen toiminnallisuuden puolesta, vaikka muuten hieno lukio voisi kuitenkin tulla. Ja sitten tässä Aseman koulun uuden rakennuksen tapauksessa tietysti sitten kaavat mahdollistaa itse asiassa tällä hetkellä myös
myös sen kaavan rakentamisen tai sen uudenkin lukion siihen rakentamisen ja liityntäpysäköinti on käytettävissä, hyvä saavutettavuus. Mutta sitten menetetään tämä kulttuurihistoriallisesti arvokas rakennus, eli kivikoulu, puukoulu siellä sitten tai tilanteesta riippuen voitaisiin toki säilyttää. Ja sitten tässä on sellainen prosessiriski, jos ajatellaan tätä toteuttamista, että sitten ei ole ollenkaan sanottu, että onnistuuko se asemakaavan muuttaminen siinä sillä tavalla tai sen hankkeen toteuttaminen, että ne rakennukset purettaisiin. Vaikutus vetovoimaisuuteen on tässä nyt sit arvioitu näin, että Hangonsillan tapauksessa se vahvistaisi nimenomaan tätä keskustan länsipuolista aluetta ja Hangonsiltaa ja integroituisi Laurea ja Hyriän kanssa hyvin. Ja Aseman koulussa molemmissa ratkaisuissa, niin toki tuossa kyllä nyt pitäisi sanoa, että integroituu Hyriän kanssa. Erityisesti näkyy olevan pieni virhe vielä kalvossa. Ja sitten sen nimenomaan sen Hyriän Urakankadun kiinteistön kanssa ja sitten se on kiinteä osa ydinkeskustaa ja oikeastaan profiloisi koko kaupunkia siinä, mutta haittapuolena on se, että Hangonsillan alueelle voi olla vaikeaa sitten löytää muuta vetovoimatekijää asumisen niin kuin ohella. Pikkukoulullakin toki siellä on tämmöinen vetovoimavaikutus, sit jos siihen ratkaisuun päädytään. Ja Villatehtaan alueella se arvokas kulttuuriympäristö luo lukiolle vahvan identiteetin ja se rakennusten korjaaminen parantaisi kyllä tämänkin alueen vetovoimaa. Hieno kohdehan tästä Hyvinkäällä tulisi ja sitten tuo Hangonsilta juttu on tietenkin ihan sama asia kuin tuossa Aseman koulun vaihtoehdossa. Näin, tässä ei nyt oteta kantaa siihen, mikä vaihtoehto pitäisi valita, että se on sitten jatkopohdintojen tehtävä, mutta kiitoksia. Kiitoksia Anne Jarva. Ja nyt on varmaan syytä todeta, että virkamiehet valmistelee ja luottamushenkilöt päättää. Ja tässä hyvin näemme sen, mitä virkamiehet tekevät parhaimmillaan. Eli täällä meillä on runsaasti seinällä tullut kysymyksiä ja tämä, mitä äsken sanoin, on myös vastaus yhteen. Eli perusteellinen, hei paljonko tästä asiasta käydään keskustelua ennen kuin voidaan lähteä toimiin. Tämä asia tulee päätökselle nyt syksyllä ja tämä perusteellinen selvitys, mitä ohjausryhmän pyynnöstä on tehty, on ollut todella tarpeellinen. Jos me ajattelemme sitä aikaisempaa selvitystä, mitä konsultti teki. Eli vastauksena ehkä tähän ryhdymme töihin, teemme päätöksen tänä syksynä. No sitten hyvinkääläinen, miten tämä asia käy kuntaliitoksen myötä. Ensi maanantaina, hyvät hyvinkääläiset, on kaupunginvaltuuston kokous, jossa valtuutetut ottavat kantaa siitä, jatkammeko kuntaliitosselvitystä. Eli tämä asia ratkeaa kohtuullisen pian. Oma kantani on, että riippumatta siitä, jatkammeko selvitystä vai ei, niin me tarvitsemme tänne uuden lukion. Sä tarvitset tämän mikrofonin, että tulee. Annan tässä pikapuolin Pentti Halosen jälkeen yleisön kysyä muutaman kysymyksen ja sen jälkeen palaamme tänne seinälle. Meille on tullut runsaasti kysymyksiä. Kiitos puheenjohtaja. Ennen kuin näitä kuntaliitoksiakin ruvettiin oikein viemään eteenpäin, niin Hyvinkäähän asetti 3 pääkohtaa, mitkä on saatava kuntoon ja rakennettava joka tapauksessa, kävi kuntaliitoksessa miten hyvänsä. Ja lukio oli yksi niistä. Ja jos kuntaliitos olisi tullut, tai tulisi, eihän siitä nyt vielä ole mitään lopullista päätöstä, niin tuo Hyvinkään yksi keskuslukio olisi tämän kuntaliitoksen kohdallakin yhteisenä kunnan. Tämä olisi yksi niitä Hyvinkään keskeisiä ja alueellisesti erittäin onnistunut ratkaisu. Tuusula pohtii samalla tavalla lukiotoiminnan keskittämistä omalle isolle kampukselleen. Ja totta kai Järvenpää on tehnyt omat ratkaisunsa, mitä me hyvin tiedämme. Kyllä tämä siihenkin palapeliin aivan loistavasti mahtuisi. Kiitos ja nyt hyvä yleisö, teillä on mahdollisuus kysyä ja käytetään mikrofonia, jotta kysymyksenne ja vastauksenne välittyisivät myöskin koteihin.
Lauri Lehtonen, hyvää iltaa. Haluaisin kysyä sellaista, että onko tässä selvityksessä harkittu sellaista vaihtoehtoa, että jossa remontoitaisiin nämä nykyiset lukiot ja säilytettäisiin tämä niin kuin laaja tarjonta, mitä niissä on, mutta sitten siinä tietenkin tulisi varjopuolena se, että nämä opiskelijat joutuisivat kulkemaan näiden kahden kampuksen väliä tai kahden lukion väliä voidakseen esimerkiksi valita vapaasti molemmista lukioista niitä. Ikään kuin yhdistettäisiin hallinnollisesti, mutta toimisi kahdessa eri paikassa. Ja kysymys lähinnä pohjautuu siihen, että onko tästä olemassa kustannusarviota tästä vaihtoehdosta, koska nyt tässä palveluverkkosuunnitelmassa monia muita asioita perustellaan huonolla taloustilanteella. Tämäkin on hyvin ajankohtainen kysymys, josta tätä hommaa lähdettiin pohtimaan aikanaan. Eli pystytäänkö ja kannattaako jatkaa kahdessa eri rakennuksessa, jossa tämä valintatilanteen takia me menetetään juuri niitä profiiliaineiden oppilasopiskelijamääriä. Ikävä kyllä, vaikka välimatka on tuollainen, niin opiskelijat eivät helposti lähde vaihtamaan sitä taloa jo ihan tämän lukujärjestystekniikan vuoksi. Tuossa yhdessä rakennuksessa saadaan silloin isompia ryhmiä, juuri niin kuin korostinkin, profiiliaineisiin, juuri luonnontiedeaineet esimerkkinä. Ja kun toit esille, että hallinnollisesti yhdistetään, niin siinä se synergiaedut niihin säästöjen kohdalla eivät ole sitä luokkaa, kun on tässä yhteisessä rakennuksessa. Tästä vielä tämä tarkentuu ikään kuin tämä tehokkuus siivouksen, kiinteistöhoidon, ruokapalveluiden ja yleensä esimerkiksi juuri tämän tekniikan rakentamisen myötä. Kyllä niissä vanhat rakennukset, ne on ihan ok, mutta en ole rakennuksella ammattilainen, mutta kaikki ne, mitä sieltä on kuulunut viestiä, että me emme saa sellaista energiatehokasta rakennusta rakennimme näihin kahteen varsin vanhentuneeseen kiinteistöön. Kiitos. Ja nyt kysyjä viestiseinällä haastaa paikalla olevat opettajat, arvoisat rehtorit, arvoisat paikalla olevat opettajat. Mikä on näkemyksenne? Iltaa kaikille, Jaakko Rainio Sveitsin lukiosta. Niin ensinnäkin tämä ilta ja koulutushan on positiivinen asia, että ollaan kaikki hyvän asialla ja nuorten asialla, mietitään tulevaisuutta ja tietysti minua lämmittää se, kun muutama vuosi sittenhän valtuusto teki päätöksen uuden lukion rakentamisesta. Tänä syksynä päätetään paikka. Et silleen ollaan hyvällä pohjalla. Ja tämän kokoinen hyvä kaupunki, 46 000 asukasta Hyvinkään, niin ehdottomasti yksi lukio ja meidän pätevät opettajat saman katon alle tekemään yhteistyötä. Niin kuin tehdään jo nytkin, meillä on kielissä yhteisiä ryhmiä, yhteisiä opettajia, liikunnassa yhteisiä opettajia. Tehdään yhteinen opetussuunnitelma tämän syksyn aikana ja talvella tehdään. Eli ollaan menossa jo yhteiseen lukioon. Niin kyllä mun mielestä tämä on Hyvinkään pelastus, jos me saadaan uusi nykyaikainen rakennus lukiotoiminnalle. Ja sitten niin kuin tässä viestissäkin tuli monella, sen jälkeen pitää laittaa muut Hyvinkään koulut kuntoon. Koska se on kuitenkin se tulevaisuuden investointi nuorille ja lapsille. Ja monien kymmenten vuosien päähän pitää katsoa tästä eteenpäin. Ja silleen meillä on Hyvinkäällä koko opetustoimessa minun mielestä erittäin hyvä yhteishenki, että näen hedelmällisenä kehittää ja pohtia tätä asiaa ja nimenomaan työskennellä yhdessä. Me ollaan Team Hyvinkää ja suunta on vaan eteenpäin ja ylöspäin. Joo, iltaa kaikille, on Kirsi Silvenoinen, yhteiskoulun lukion rehtori ja Jaakon kanssa ihan kaikista asioista samaa mieltä ja tähän kahdessa rakennuksessa toimimiseen niin vielä vähän lisäilisin sitä, että jos ne remontoidaan sellaisina ja jatketaan toimintaa niissä, niin nämä meidän tämän hetken monet ongelmat ei sillä ratkea. Eli tällä hetkelläkin 10 minuutin aikana meillä siirtyy päivittäin, saattaa siirtyä 5-10 opettajaa ja sitten opiskelijoita kävellen. Ja tiedätte, että vaikka matka on 1,5 kilometriä, niin se ei talvisin esimerkiksi onnistu, jotenka varmasti siinä opetus sitten kärsii. Mutta toimintaa ollaan pistetty jo paljon yhteen ja sillä tavalla tehty myöskin lukiokoulutukseen varmasti tässäkin vaiheessa säästöjä paljon ja eletään jo kohti tätä
tätä uutta lukiota. Että kyllä kovasti toivomme päätöksiä. Se on se pääasia, mitä me, ja koko henkilökuntakin varmasti toivoo päätöksiä. Kiitoksia. Yleisöstä en näe nyt halukkuutta osallistua keskusteluun. Olkaa hyvä. Aino-Lehti. Päivä. Onko nyt totta se, että siellä yhteiskoulun lukiossa tai yhteiskoulussa siis on homeongelmia niin, että opettajat sairastuu siellä? Mä oon tämmöistä kuullut. Nyt mä en ole kuullut. Meillä on varmaan kaikkein pienin sairastumistilasto tämän kaupungin työntekijöiden toimipisteessä, että todella minulle ei ole kantautunut tästä mitään tietoa, että näin olisi. Ja tosiaan näin tilastollisestikin pystytään varmasti se toteamaan, että kaupungin kaikesta väestä lukion opettajat sairastavat kaikkein vähiten. Kiitos. Sitten mennään tänne viestiseinälle. Täällä on kysymys, miten Hyvinkäällä käy erityisopetuksen? Ja sitten tämä liittyminen, miten Hyvinkäällä käy erityisopetuksen ja sitten tämä Hyrjään liittyminen. Nämä on semmoisia, jotka nyt toivoisin, että meille vaikka Pentti Halonen vastaisi väärinkäsitysten välttämiseksi. Kiitos puheenjohtaja. Erityisopetus ei ole tässä millään tavalla uhattuna tässäkään ratkaisussa. Siitä puhutaan paljon ja sitä tarvitaan edelleen ja sitä järjestellään erinomaisen hyvin tuolla perusopetuksen puolella. Ja jos ajatellaan sitten tämä Hyrjään liittyminen, niin koko valtakunnassa on ollut monenlaisia hankkeita viimeisen 30-40 vuoden aikana yhtenäistä nuorisokoulusta ja vastaavista. Kyllä näillä näkymin hallituksen linjaukset ja kaikki muut, mitä tässä on tehty ja viime vuosien aikana tähtää siihen, että meillä on kaksi ikään kuin tämmöinen duaalimalli, jossa ammatillinen koulutus kehittää toimintaansa omallaan, mutta entistä tiiviimmin tehdään yhteistyötä yleissivistävän koulutuksen eli lukion kanssa. Kiitos. Sitten täällä aiemmin oli kysymyksiä näistä liikuntatiloista, jos me saadaan seinää hiukan siirrettyä. Ja sitten oli kysymys myöskin henkilöstöstä ja irtisanomisesta. Eli näihin vastaukset. Kiitos Pentti. Katson, että vastaan nyt oikeaan kysymykseen. Eli henkilöstöstä voisi sen verran sanoa, että niin kuin tuossa lukiorehtori sanoi, pakettia on jo tiivistetty ihan nuorten valintojen myötä. Ne tulee automaattisesti sitä kautta, että tiettyjä aineita, tiettyjä kursseja valitaan ja koko ajan meillä virkarakennetta mietitään sitä tulevaisuuden suuntaa kohti. Esimerkiksi kielten kohdalla me emme ole täyttäneet niitä virkoja kaikkia, jossa tällä hetkellä näyttää, että ne ei ole vetovoimaisia, ei meillä eikä muuallakaan. Toivoisin kuitenkin edelleen Euro-Suomessa kun ollaan, että muutakin osataan kuin englantia. Irtisanomiset eivät kuulu missään olosuhteessa ja missään tilanteessa tähän. Se on ihan selvää, että tänä päivänä nämä on meidän kaikkien mielessä ja huulilla ja ajatuksissa, kun noita katsoo noita ennusteita. Nyt tässä kohdassa, kun sanoisin sitä henkilöstön yhteiskäyttöä, mietitään esimerkiksi kiinteistöpalveluita ja sanoin äsken siivous, ruokahuolto. Nyt 2 taloon kuljetetaan erilaista tavaraa, materiaalia. Kyllä siellä on myöskin sellaisia, mitä nyt on ole edes lähteneet laskemaan, kun ne on arvailuja. Ei lähdetä lupaamaan sellaisia liikoja, että me ollaan siinä, että tuo on todella realistinen, vähän alakantti arvioitu tuo henkilöstöstä saatava säästökuvio. Meillä on tällä hetkellä 3 talon esimerkiksi kiinteistöhoito. Aamuin, illoin tarvitaan eri henkilöitä. Kyllä yhdessä talossa sitten erilaisella joukolla pärjätään, kunhan siellä on ammattiosaajia, toisen tyyppisiä tarvitaan tulevaisuudessa. Juuri tämän nykyisen tieto- ja viestintätekniikan ja kaiken muun teknologian kehittymisen myötä.
korostan vielä tuossa, kun Hyrjästä on puhuttu yhdistämisjuttua, niin en näe sitä tässä vaiheessa realistisena. Meillä on hyvä seurata ja katsoa nyt mallia vaikkapa tuolta Jyväskylän suunnalta, Hämeenlinnan suunnalta. Siellä on tätä hallintoa ja yhteistyötä pyöritetty ja tullaan tekemään. Ei tässä kannata ensimmäisenä ainakaan lähteä tekemään sellaisia ratkaisuja, jotka eivät toimi. Tärkeintä on todella saada ne oppimisympäristöt kuntoon. Sen jälkeen hallinnossa pystytään tekemään. Se on taas niin kuin pienempi probleemi tehdä niitä muutoksia. Meillä on hyvä ammatillinen koulutus ja hyvä lukiojärjestelmä, jota olen tässä monta kertaa mainostanut ja olen edelleen sen takana täysin, niin kuin tuossa rehtoritkin ovat samaa mieltä. Eli hoidetaan nämä kuviot hyvin, mutta erinomaisella yhteistyöllä, unohtamatta sitä Laureaa, joka on meille todella tärkeää tällä alueella. Kiitos. Täällä esitettiin seinällä jossakin kysymys opetuslautakunnan roolista suhteessa tähän poliittiseen ohjausryhmään. Mä totean, että kuntapolitiikassa erilaisten poliittisten ohjausryhmien asettaminen on täysin normaali tilanne. Ja tämä ei todellakaan tarkoita sitä, että lautakunta ja poliittinen päätöksenteko, mikä meillä kuntalaissa on, niin jollain tavoin syrjäytetään. Ei. Eli tämän poliittisen ohjausryhmän tehtävä oli ennen kaikkea hakea lisää faktaa sille, jotta opetuslautakunta, kaupunginhallitus ja aikanaan sitten kaupunginvaltuusto pystyy tekemään tietoon perustuvan ratkaisun. Arvoisa yleisö, ole hyvä. Outi Pyrhönen, opetuslautakunnan varajäsen. Vielä tuli mieleen yksi yksityiskohta kysymys. Eli kun nyt on asiantuntijoita paikalla, niin onko sellainen mahdollista, että keskustassa ei olisi pikkukoululaisille, eli tarkoitan nyt ekaluokasta sinne 6 tai ehkä 9 asti koulua. Kuinka pitkäksi tällöin, jos koulua ei olisi, niin venyisivät keskustassa asuvien lasten koulumatkat? Eli onko se realistisesti mahdollista, jos keskustaan kuitenkin muuttaa koko ajan laskelmien mukaan lapsiperheitä? Joo, oma näkemykseni on, että keskustassa tarvitaan aika iso koulu. Aseman koulussa on tällä hetkellä 410 oppilasta. Ja sitten sinne tulee 2 englanninkielistä luokkaa vielä lisää. Eli 40 oppilasta siihen päällä, ollaan 450. Sitten keskustaan rakennetaan koko aika lisää, varsinkin sitten siellä Hangonsiltaan. Niin täällä tarvitaan semmoinen 500 oppilaan koulu tässä keskustassa, jos se jaetaan se oppilasmäärä sitten tuonne Paavolaan ja Sveitsiin, niin siellä molemmissa ehkä tarvitaan lisärakentamista ja matka on aika pitkä ja näin, että tämä on ihan henkilökohtainen näkemykseni. Ja sitten Inga-Liisa Rajala. Ole hyvä. Kiitos. Inga-Liisa Rajala. Voi olla, että tämä asia jo käsiteltiin, mutta ajatukset oli välillä jossain muualle. Onko arvioita siitä, kuinka paljon lukiolaiset esimerkiksi saattaisivat käyttää autoja 10-15 vuoden kuluttua ja mitä se merkitsee keskustan liikenteelle? Nyt esimerkiksi jos se koululukio olisi tuossa aseman kohdalla, niin mitä se vaikuttaa sitten tähän liikenteeseen Hyvinkäällä ja liikenteen sujuvuuteen lähinnä ja myöskin turvallisuuteen? No nythän on tietenkin siis sillä lailla, että nämä kaikki ratkaisuthan tässä oli tarkasteltu ikään kuin siitä näkökulmasta, että lukiolaisilla on autoja ja tässä pysäköintipaikka mielessä. Asia oli mietitty ja todettu, että kyllä autot sinne sitten eri vaihtoehtoihin mahtuvat. No nyt kuitenkin keskusta-alueella, niin kyllähän Aseman kouluhan on niistä ehkä nyt sitten kriittisin, mutta siinä on kuitenkin isot liikenneväylät vieressä ja mahdollisesti tulee sitten urheilukadun
uusi siltakin siihen yhteyteen, että kyllä se sitten kuitenkin nyt mä en ole liikennesuunnittelija eikä nyt liikenneinsinööri ole täällä paikalla, mutta se, että kyllä se niin kuin uppoo se liikenne siihen muuhun keskustassa olevaan vilkkaaseen liikenteeseen, että vaikea uskoa, että siinä on niin kuin tuossa Asemankoulun tontin yhteydessä, että siinä olisi hirvittävän suurta merkitystä yksittäisissä niin kuin ajamisessa sinne tontille tietysti voi olla, mutta ei koko liikennejärjestelmään. Hangonsillan tapauksessa niin ehkä sitten se liittyminen läntiseen yhdystiehen on kaikkein helpointa sieltä sitten näiden kannalta. Villatehtaan alueella sitten tietenkin se liikenne voi kulkea tässä Kankurin kadulla tai se voi kulkea tuolta Suokadun kauttakin. Ja nyt täytyy muistaa, että oli näillä tonteilla ihan mitä käyttöä tahansa, niin se aiheuttaa sen liikennemäärän ja itse asiassa sellainen asunto- ja toimistokäyttö, niin sehän aiheuttaa vielä paljon enemmän, että ehkä se näkökulma ei ole tässä niin kuin sen liikenteen sujuvuuden kannalta niin oleellinen. Sitten täällähän oli myös kysymys tästä turvallisuudesta, mutta siinäkin voi ehkä ajatella niin, että nämä lukiolaiset ovat kuitenkin jo lähes aikuisia, että tästä turvallisuusnäkökulmasta katsottuna näiden sijaintien välillä ei ole eroa. Pikkulasten kannalta tietenkin on se tunnettu tosi seikka. Tietenkin mikä se Asemankoulun tilanne nyt sitten on tuossa kaupungin ytimessä, että siitä näkökulmasta katsoen sitten se uusi pienempi koulu, mahdollisesti pienempi tämä uusi alakoulu siinä Hangonsillan alueella, niin on se rehellisyyden nimessä sanottava, että olisi sitten pikkulapsille turvallisin vaihtoehto. Kiitos. Ja sitten 5. penkkirivillä. Johanna Heikkilä, OAJ Hyvinkään puheenjohtaja. Ensinnäkin haluaisin muistuttaa siitä, että puhutaan täällä koulut kuntoon, niin se on paljon muutakin kuin rakennukset. Me tarvitaan toiminnalliset rakennukset, mutta myös siihen, että panostetaan niihin, että mitä siellä talon sisällä tapahtuu. Että on hirveän tärkeää, että ei karsita sit resursseja pois sieltä, vaan panostetaan myös siihen. Sitten minulla on sellainen käsitys, että meidän lukioiden opettajat kovasti käyvät viikoittain keskustelua opehuoneessa tästä aiheesta, ja täällä rehtorit onkin hienosti edustamassa heitä ja tuomassa myös niitä ajatuksia. Varmaan opettajien kannalta ei ole kaikista tärkeintä se, että mihin se uusi rakennus tulee, mutta siinä vaiheessa, kun sitä tehdään, niin huomioidaan sitten, että miten saadaan kaikista toimivimmat tilat. Kiitos. Tämä toiminnallisuus ja toimivat tilat on varmasti aivan keskeinen kysymys. Odotan kysymyksiä. Sillä aikaa kysyn itse yhden. Eli tuon vanhan villatehtaan kohdalla niin oli ajateltu maanalaista pysäköintiä. Onko se ainoa mahdollisuus vai onko tilaa myöskin esimerkiksi tämmöiseen pysäköintitaloon, kuten vaikkapa nyt meille tulee tänne Sairalamäelle? No nyt tällä tontilla tietenkin käy niin, että jos lukio sijoitetaan tänne, niin, koska näitä vanhoja rakennuksia täällä ei voi korottaa, niiden laajentaminen merkitsee, että ainoa paikka, mihin uudisrakennus voidaan toteuttaa, niin on tuo säästökarien siipiosa, joka voidaan purkaa ja siitä se uudisrakennus alkaisi ja se sitten jatkuu riippuen nyt sitten siitä, kuinka laajana ja suurena se lukiokokonaisuus toteutetaan, niin täyttää enemmän tai vähemmän pysäköintialuetta ja sitten kun tavoitteena kuitenkin on ollut, että sitten tämä häipyisi tästä piha-alueelta tämä pysäköinti kuitenkin, että saadaan viihtyisämpi piha, että lukion ja kaupungintalon välissä ei olisi tuollaista parkkikenttää, niin se sitten tarkoittaa, kun alueella on paljon työpaikkoja ja myös muut, he tarvitsee merkittävämpi osa autopaikoista tulee vielä näistä muista työpaikoista, niin kyllä se sitten se maanalainen pysäköinti on niin kuin pakollinen, eli sille hallille ei ole paikkaa tässä tontilla. Sitten jos se toteutetaan johonkin muualle ulkopuolelle, nyt sitä vaihtoehtoa ei ole tässä tutkittu. Kiitos. Ja tänne meille viestiseinälle on tullut kysymyksiä. Mitkä ovat pedagogiset painopisteet Hyvinkäällä? Miten valtion linjaukset toisen asteen opetuksen järjestämisestä vaikuttavat? Ja voin vastata myöskin tähän Pietari Kokon ja Eemeli Laineen kysymykseen, joka koskee digitalisaatiota ja sen haasteita. Kiitoksia. Isoja kysymyksiä. Jos pystyisin vastaamaan, että tiedän varmasti tämän, niin olisi varmaan jossakin
konsulttifirmassa kiertelemässä tällä hetkellä jossain paikoissa. Digitalisointi on esimerkiksi, se on kärkihankkeena nyt sitten seuraavassa vaiheessa, eteenpäin pitäisi mennä. Ja kyllähän meidän vanhoihin rakennuksiin edelleen on se sitten perusopetus tai lukiot, niin sen digitalisoinnin vieminen on äärimmäisen iso haaste. Sitten mitkä on valtion linjaukset, niin sanoin, että opetusministeriön linjaukset, niin siellä on edelleen tämä kaksoistutkintoa. Toivotaan, että sitä kehitetään ammatillisen puolen välillä, mutta siellä korostetaan todella koko ajan lukion ja ammatillisen puolen hyvää rinnakkaiseloa. Ja valtion linjauksissa on sen verran sanottava, että tässä on monta vuotta puhuttu siitä, että pienten lukioiden valtionosuus lähtisi pois. Eli se tarkoittaisi meillä naapurikuntien kohdalla Hausjärvi-Loppi. En lähde ennakoimaan naapurin puolella, mikä tilanne on, mutta yhdessä vaiheessa tätä pienten lukioiden erityisrahoitusta oltiin poistamassa. Se edelleen tukisi näihin isompien yksiköiden toiminnallisuutta ja mahdollisuuksia. Valintakuviot on totta kai aivan eri luokkaa tämmöisessä isossa lukiossa, kun verrataan pieneen lukioon. Tässä kohdassa kyllä maaseudun ihmisenä sääli niitä pieniä lukioita, joita onneksi sinne kuitenkin jokunen varmasti tulevaisuudessakin jää. Ja siinä varmaan ne sellaiset isommat kuviot, eli valtiolla ja ministeriöllä ei ole yhteistä linjaa, sellaista ohjauslinjaa, että sitä lähdettäisiin nyt viemään määrätietoisesti tällaisen, josta puhuin äsken, nuorisokoulumalliin. Ja digitalisointi tulee, se on ihan selvä. Miten se toteutetaan, miten resurssit siihen riittävät, sitä on kuitenkin pakko viedä eteenpäin. Siinä ollaan tipahdettu koko valtakunnassa, ei pelkästään Hyvinkäällä. Siihen voisi sanoa kolmosraiteelle verrattuna muun Euroopan tilanteeseen. Kiitos. Ja sitten täällä on myös kouluruokailua koskeva kysymys. Kiitos. Tämä on ollut ihan puheenaihe viime aikoina. Ei suoraan nyt liity tähän lukion rakentamiseen, mutta pyrimme ja teemme hyvää yhteistyötä meidän ruokapalvelu-, ateria- ja puhtauspalveluiden kanssa. Meillä on siinäkin tehty uudistuksia, jotka ei välttämättä ihan vielä ole loppuun saakka hiottuja. Ja sitä hiontaa pitää tehdä. Kyllä me halutaan ne lapset ja nuoret edelleen syöttää, että viime viikon uutisina taisi olla ne kalapuikot, josta mullekin tuli väheksymättä yhtään niitä kommentteja, mutta kuitenkin niin kuin sanoin, niin se on tähän lukioratkaisuun niin kuin sellainen, että kouluruokaa meidän on pystyttävä tarjoamaan ja yritetään tehdä sitä mahdollisimman hyvää, mutta se on ihan toisen asia. Me tavataan vanhempainrengasta ensi viikon tiistaina. Meillä on yhteinen palaveri, jossa pidämme säännöllisesti vanhempainrenkaan kanssa. Siellä kouluruoka on myöskin otettu esille ja pyrimme vanhempainrenkaiden kautta viestittämään, missä mennään. Eikö näin, Maiju? Ja nyt meillä on täällä salissa kysymys. Ole hyvä. Kiitos. Lauri Lehtonen jälleen. Kysymys liittyen tähän digitalisaatioon ja tuossakin viitattuihin haasteisiin. Eli millä tavalla nyt sitten tämä rakennuksen sijainti tai mahdollisesti onko nyt rakennus uusi vai vanha, niin miten se sitä digitalisaatiota voi joko vaikeuttaa tai helpottaa, koska eikä se nyt seinistä ole kiinni? Kiitos. Ihan nämä on todella sellaisia asioita, mitä me varmasti tuon tietohallinnon kanssa mietimme. Ei ole seinistä kiinni. Se on ihan selvä, jos siihen keksitään sitä tekniikkaa, miten esimerkiksi tuo Hykin koukeroiset paikat, siellä olevat, maan alla olevat esimerkiksi sali- ja kuuntelupaikat saadaan sellaisiksi. Tällä hetkellä ne ei toimi. Ja sähköiset työkirjoitukset painaa päälle. Ei se ole se paniikkinappi, minkä takia me tätä viemme eteenpäin. Se on yksi tekijä. Korostan sitä. Nyt pitää muistaa, että rakennuskustannukset, seinät on pieni osa, noin 20% näistä kaikista menoista. Ja nyt on se toiminnallisuus, mitä hyvin on täällä nostettu esille. Se on aivan se ykkösteema. Minun mielestä pitää pysytellä siinä teemassa, että me saamme sen nuorille sellaisen paikan, minkä hyvinkääläiset nuoret ansaitsevat ja henkilökunta, joka tekee siellä töitä. Nyt työskennellään sellaisissa olosuhteissa ja opiskellaan sellaisissa olosuhteissa, että ne ei ole tätä päivää. Meistä harvempi omakotitalossa asuvakaan Hykkiin sinne vanhalle puolelle esimerkiksi ei ole taittu tehdä remonttia 50 vuoteen. Nyt sinne saatiin katto toiselle puolelle, kun sieltä satoi vettä sisään.
niin tämä on se ihan aidosti se hätä, mikä tässä on, että toiminnallisuus, turvallinen, viihtyisä oppimisympäristö, ja korostan edelleen, että tämä ei koske pelkästään lukiota. Kaikki meidän tulevaisuuden voimat tarvii kyllä sellaisen muiston kaupungista, että heidän puolestaan tehtiin töitä, ja heillä oli hyvä opiskella täällä, ja heidän on hyvä palata tähän kotikaupunkiin takaisin. Ja jatkan tästä, eli viestiseinällä todetaan, että eikö nyt saman tien kannata rakentaa niin isoa, etteivät uudet tilat voi jäädä ahtaaksi. Eli tässähän jo Pentti Halonen sanoi, että seinät eivät maksa, vaan sitten mitä sillä sisällä. Aivan. Nyt kysyisin tuosta Hangonsillan maaperästä, että minkälainen projekti tämä maaperän puhdistus on näistä kokonaiskustannuksista? Se kokonaiskustannus nyt, jos en mä näitä ulkoa muista, mutta se oli siis luokkaa 1 miljoonaa ja jotakin. Ja tietenkin toteutetaan sitten, sehän joka tapauksessa sit on se koulun, siis koko sillä Hangonsillan alueella, niin suoritetaan maaperän kunnostustoimenpiteet siinä yhteydessä, kun sitä ruvetaan asuinrakentamiseen sitä aluetta toteuttamaan, niin tämähän menee siinä samassa sitten tämä lukiotontti, mutta kyllä sille tietysti ne oma osuutensa niistä kustannuksista tulee. Operaationa se on kuitenkin ihan tavanomaista toimintaa rakentamisessa. Kiitos. Nyt olisi ainutlaatuinen mahdollisuus. Meillä on täällä paikalla myös opetuslautakunnan jäseniä, niin kysyä. Kiitos kysymyksestä, ole hyvä. No, kun muut on hiljaa, niin minä pilaan ilmaa vieläkin. Kysymys lähinnä tähän rakentamiseen uudisrakennuksissa, varsinkin julkisissa uudisrakennuksissa on ollut vähän huonoa trendiä viime aikoina. On käynyt niin, että rakennetaan uusi ja hieno rakennus ja sitten sen toimivuus käykin kyseenalaiseksi ja se on hyvin nopeasti homeessa tai jollain muulla tavalla pilalla. Onko tähän olemassa nyt jotain suunnitelmaa, millä tavalla tähän haasteeseen pystytään vastaamaan? Mikko Silvas tietysti kaupungin tilapalvelupäällikkönä voi vastata, mutta kun nyt itsekin satun arkkitehti olemaan, niin kyllä nyt lähtökohta on meillä se, että kun talo suunnitellaan ja sitä ei halvemman, siis ei niin kuin säästetä sitä ihan niin kuin sinne minimiin ja varataan siihen riittävästi aikaa niin suunnitteluun kuin toteutukseen, niin kyllä siitä täytyy saada hyvä talo, että ne on ehkä enemmän sitten, mutta Mikko voi tätä sitten ehkä vähän kuvata tätä tilannetta. Kiitoksia Anne. Ei mulla oikeastaan tähän sen suurempaa viisautta, että kyllä se menee just ihan niin kuin Anne tässä totesi, että kun on hyvin suunniteltu, niin kyllä siitä hyvä myös tuleekin. Mä voisin vielä pikkasen tähän niin kuin avata tätä koko filosofiaa, että mun mielestä Pena tuossa aika hyvin tämän oikeastaan kiteyttikin, että nythän me ollaan tekemässä lukiota 40-50 vuodeksi ehkä. Niin loppujen lopuksi ei tosiaankaan kannata tuijottaa niitä seiniä tai niitä investointikustannuksia, koska nyt kun tehdään kerralla hyvä ratkaisu, niin kuitenkin se kantaa tällä toiminnallisuudella ja näillä houkutustekijöillä ja pedagogisella eduilla, mitä sillä saavutetaan. Eli panostetaan siihen toiminnallisuuteen, mietitään kunnolla se ratkaisu, mitä ollaan tekemässä, niin kokonaisuudesta tulee varmasti hyvä. Kiitos. Pietilä Niina tässä, hei. Mä rohkaistun kysymään nyt, kun urheiluihmisenä olen, että kun puhuttiin, että ei säästetä, että seinät ei maksa, niin sitten se oli aika monessa kohtaa kuitenkin arvioitu sitä, että jos tehdään iso liikuntahalli, niin kuinka paljon enemmän se maksaa. Että tässä varmaan kannattaa ajatella tämäkin synergiaetu, että Hyvinkää on kaupunki kuitenkin, joka on kuuluisa siitä, että täällä on hyvä harrastaa ja elää lapsiperheenä. Ole hyvä. Ollaan varmasti tässäkin tilaisuudessa kaikki samaa mieltä.
Nyt sen pitää katsoa, mitkä on ne vaihtoehdot. Se voi sanoa, että se on ilmeisesti ainut tähän rakennuksiin liittyvä asia, mihin meillä on mahdollisuus saada valtioapua ja valtio-osuutta. Ja katsoa, löytyisikö siihen joku kumppani, sen pitää olla keskellä. Siitäkään ei voi säästää, että säästetään sellaiseksi ihan että sillä ei sitten pystytä toimimaan. Et niitä esimerkkejä pyritään yhdessä miettimään ja katsoa, että missä se on, mikä sen tilanne on, onko se tuon kouluyhteydessä vai jossakin muussa paikassa, löytyykö siihen kumppani, joka olisi halukas tulemaan mukaan. Tässä on meillä on tätä suunnitteluaikaa sillä tavalla sen urheiluhallin osalta ehkä jonkin verran enemmän, koska käsittääkseni se pystytään siihen sitten miettimään vähän viiveelläkin. Me tiedämme kaikki, että semmoinen tarvitaan. Kiitos, ja saimme kannustusta vielä naapurikunnastakin. Eli toivotaan, että Hyvinkäällä osataan suunnitella kunnolla etukäteen, jotta sitten voidaan vastata näihin opetussuunnitelman haasteisiin. Nouseeko vielä käsiä? No niin, ole hyvä. Juu, moi. Eli mä oon Eemeli Laine tästä Hyvinkään nuorisovaltuustosta ja sellaista kysyn, että jos nyt rakennettaisiin tämä uusi lukio, esimerkiksi Angonsilta, niin että siinähän pystyisi ottaa oppilaiden, toki opettajienkin, mutta muiden, että kysytään oppilaat nuorisolta, että miten teidän mielestä kannattaisi rakentaa? Millaiset erikoistilat, esimerkiksi ATK-luokat, miten teidän mielestä pystyy parhaiten tekemään, että oppilasystävälliset, että kysyttäisiin nuorisonkin mielipidettä, että miten tämä teidän mielestä saataisiin kaikista parhaiten tehtyä? Kiitos, toi oli hyvä puheenvuoro ja niin kuin tietenkin kaikessa muussakin, niin tämä on erilainen osallistuminen ja yhteistyö, niin sehän on tässä nykyyhteiskunnassa nousuun päin ja se on hienoa, että nuoriso haluaa olla aktiivinen. Ja kyllä mä näkisin, että se on tietenkin tästä meidän talonsuunnitteluprojektista kaiken kaikkiaan, kun hankesuunnitelmia ja tarvesuunnitelmia tehdään tälle asialle, että niiden yhteydessä täysin mahdollista. Ja ilman kuuluisi asiaan, kuunnella käyttäjiä ja tässä tapauksessa sitten myös nuoria, jotka on ajan hermolla siitä, miten nuoret haluavat oppia. Onko tämä nyt parempia asiantuntijoita, jotka haluavat lisätä asiaa? Jotakin. No niin, kuuluu. Kiitos kysymyksistä. Kiitos vastauksista. Jos yleisöstä, no niin, vielä tuli, kun oikein, ole hyvä. Joo, eli hyvää iltaa kaikille. Mä oon Pietari Kokko myös Nuvasta. Kysyisin vaan tuosta arkkitehtuurista nopeasti, että miten paljon siihen nyt aiotaan panostaa, että siitä tulee hyvän näköinen. Että kun tämä Tapalinan koulukin esimerkiksi ei ole mikään ihan paras. Me odotimme tätä kysymystä. Joo, ihan oli huippukysymys. Minun mielestä tietysti Hyvinkään tulevaisuudessa merkittävä uusi rakennus. Ja sanon näin, että kun Hyvinkään kulttuuriympäristöä ja tätä nykyistä rakennettua ympäristöä on selvitetty, niin Hyvinkään kaupunki on todella merkittävästi satsannut julkisiin rakennuksiin. Että monet vanhatkin koulut on hyvien arkkitehtien laatimia ja siinä kouluarkkitehtuurissa ihan huippuluokkaa, olkoonkin, että niihin nyt sitten vanhetessaan on tullut teknisiä ongelmia. Totisesti toivon sitten, että kun tätäkin koulua aletaan suunnittelemaan, että sitä myös sen suunnittelussa myös arkkitehtuuri otettaisiin huomioon ja meillä on tietenkin sitä varten erilaisia kilpailumenettelyjä, joita sitten tietenkin henkilökohtaisesti kannustaisin tilapalvelua käyttämään. Haluatko tilapalvelu kommentoida? Ei. On samaa Kiitos mieltä. Vastauksesta. Täällä on sitten opetuslautakunnan edustajan kysymys tulossa. Veliin, ole hyvä. Joo, Jari-Pekka Veli, opetuslautakunnan jäsen. Mä tähän arkkitehtihommaan suhtaudun kyllä pikkasen epäileväisesti, koska niin en malta olla muistuttamatta tuosta asuntovessualueesta, kun sinne suunniteltiin sitä päiväkotiin, niin sinne niin jouduttiin sitten vetämään niin kuin sanotaan länge kaulaan, että koska tämä voittanut vaihtoehto tuli aika arvokkaaksi ja siitä ei ikinä toteutettu ja nyt sillä on varsin toimiva tämmöinen nopeasti muunneltava viipalejuttu, että niin
pikkasen malttia siihen arkkitehtuurisiin ratkaisuihin, että niin se on vanha viisaus, että mitä mutkaisempi talo, niin sen kalliimpi. Ja nyt me ei varmaan ruveta tästä inttämään sit sen enempää, mutta arkkitehtuurin ei tarvitse maksaa. Se, että on tultu valinneeksi sellainen ratkaisu, joka on ollut monimutkainen, niin se on tietenkin ollut sen valintaprosessin, eli siinä ei ole silloin ehkä riittävästi, taloustilanne on muuttunut ehkä sen aikana ja siihen ei ole kiinnitetty riittävästi huomiota. Hyvä arkkitehtuuri voi saada myös ihan sellaisen kohtuulliseen hintaan, että se ei ole niistä muodoista ja koukeroista kiinni, mutta tähän varmasti palataan. Ja meille on seinälle tullut viesti, jossa kerrotaan Aalto-yliopiston tulevaisuuden koulukehittämisprojektista, ja tämä varmaan virkamiehet kirjoittavat jo ylös. Ja sitten vielä kysymys tästä esteettömyydestä. Tämä varmaan on osa uutta rakentamista. Niin siis kyllä ilman muuta, koska kyllä kaikki määräykset sen edellyttävät ja se onkin uudisrakennuksen tietysti ehdoton etu. Aivan. Nyt en näe uusia kysymyksiä tulevan ja seinäkin on päivitetty, joten on aika kiittää kotona olijoita tai netin kautta meitä katselevia ja kysymyksensä lähettäneitä. Ja kiitän teitä täällä läsnä olleita. Ja meillä tässä ainakin ohjausryhmän edustajana, puheenjohtajana sanoisin näin, että me olemme ainakin saaneet tästä tilaisuudesta hyviä eväitä. Kiitän teitä tästä aktiivisuudesta. Kiitoksia.